Mä voin palaa. Se on sikata onpa nätti ilma. Ai että on moni kuule niin. Tää se on moni lifea. Tää se on moni lifea. Tää pitää ihan kuvaa tätä. Tää on moni lifea tää. Kyllä tämä voittaa tietokoneella istumisen ja Ei se kyllä vaan voi. ja keittiönpöydän ääressä istumisen kumman niin voittaa. 100-0. Ei se voi. No kyllä se voittaa. Niin se on se naru tuossa sillä. Niin se on tuo narupe. Taas. Jos. Mikä se on? Kato! Oo iso. Kato mikä lapio. Se on jättilä. Ei jumalauta mikä lapio tuli. Nyt oo iso. Vittu mikä lapio. Nyt oo iso, niin kuin naiset sanois. On tämä, nyt on 500 torren mulle. Näet, ootas kohta. Tälläpä ei puntari. Ei tämä ole kun... On se aika iso. Ei, vai jo 500. Ei tämä 600, vai jo 500. Minäpä kato tuolla mitään, että paljonko tämä on pitkä. Se oli, eikö tuo ahavehän tuo on? No ahvehan se. Tästä sai aika hyvin syötävää. Täh? Se on jo hyvin syötävää. Ja ei tämä ole 30 senttiä. Ei se suolta, se on joku 450 popolla. 450, mutta kyllä se ihan hyvin on. Ei se alle 400 tämä kyllä tämä 400 on. No nyt arvoaksi ja sitten että minä sanon, että 420. 440 rahaa. 440. Pysyppä nyt siinä, että 450. Oho. Kyllä se nelipuolikas on, että kyllä minä sitä kyllä arvoin, että kyllä se yli 400 on. 450, melkein lähellä on puoli kiloa. Kyllä sä oot esitellyt sit. Tuommoinen möhkäle. Ketä sä arvostat eniten maailmassa? Äiti. Äiskäs. Niin. Joo. Mutta tommoista julkisuuden ihmisistä. Täh? Tommoista julkisuuden ihmisistä. En kettä. Et ketään. No en. Et ketään. No en. Äitihän se paras on. Äitihän meidät on pullattanut tähän maailmaan. No, se totta sillä tavalla. Kai niin on joku, ketä vittu ihailee tai arvostaa. En minä ihailekin. No se on aika paha. Minä arvostan omaa äitiä enemmän kuin mitään jotain elomuskia. Kyllä mä tässä on ollut ilman somea jo aika monta viikkoa. Nyt se alkaa syömään. Aha, perkele, nyt se on muuten se aika. Nyt tullaan paremmin. Oho. Kato hyvä. Se on ok. Kato saatana. Kyllä se on 8 näköjään, kun se ilta alkaa. Nyt se alkaa näköjään. Niin Attipa kato. Ihan tarkkoja kelloa ajasta. Ruuslesi, kato pikkunen orkasali. Nyt elää kerro sitä siihen ihan siihen kärkeen nyt muista se. Onko se nyt hyvä? On. Nosta ylös, että nähdään, että mikä sillä on. On muuten iso. Nosta ylös. No eihän tuo kun pikku. Ne ei katkasko se. Oi vittu. Kahtui vielä vei iki. Se oli viimeinen catch-up-ismo. Entäs se ohjaa, kato lehmät tullut kuuntelemaan mitä me hypäin. Kyllä nyt alkaa jotain tapahtua tässä salaperässä. Lehmätti tullut tänne. Osaako ne uija? Onko ne iltapesulle menossa? Ei, kato minkä uima. Muu! Syömään ovat menossa. Mitä ne tänne tulee? Niinku silmät lampaat tulee perässä vaan. Beef-järkyt tilattu. Osaako ne uija? Montako supia monenikät lypsämässä maitoa tiisistä tulee? Saisko käydä? Tuleeko niistä maitoa? Vittu, No oikeasti. No tullo. Monestako supista Mä mennään? tuonne lypsämään. Montako supia? Tullokohan ne pieleen? Mä en tiedä. Eikö lehmät oo kilttejä? On, no, mutta saattaa ei, sillä jos katsoo tätä isompi, se ottaa ukkolehmiä, niin pielet tullaan vittu No, solmissa. missä mä tiedän, kenestä saa edes maitoa? Onko sinä kynneni, voi kirjoittaa? On.
Eväsretkellä mustikoita löytyy, itikoita myös. Mitäs me kirjoitetaan tänne? Kirjoitetaan, että täällä oli Haluatko sä kirjoittaa? Monni ja Poppi. No siinä olisi tyhjä sivu. Kirjoitapa kuule mukava tarina siihen. Niin. Sulla on ihan hyvä käsi. Minä näytän sitten. Aha, sit se on yllätys. Ei oo karhuja. Toivottavasti ei. Eikä se hattu mitään ois. Eikä ne nyt mitään tee. Eikä nyt karhu. Nyt mä oon päässyt näiden videoiden pariin, niin tehdään toinen video. No niin, keskustellaan siitä, että kun Iida on niin hirveä suustaan, Iida käyttäytyy vittua, niin käyttäytynkin. Kyllä, se on totta. Miina päissään ja todella päissään käyttäytyy. Kukapa ei käyttäytys. Jatketaan. Mua huvittaa nyt. Lässy. Kyllä se tämäkin on, kato, niin tästä se huomaa, kato mitenkä puhelimia kuunnellaan, niin nyt puhuttiin kotipizzassa, niin Snapchat tuli kotipizzan maailma. Ai oli vai? Oo. Kyllä meillä ihan hyvä tuuri on ollut, että sitä on kyllä tullut sitä kalaa. No, on sitä tullut, että jos sitä yhtä haavia ei olisi tyhjentänyt, niin sitä olisi vaikka kuinka paljon jo syytä. Niin joo, se on totta. Ei jos hätää sitä olisi tyhjennetty, mutta... Ei, joo, no on sitä joka Huomenna päivä on sitä kyllä kalloa kuitenkin tullut sen verran, että... Oo, mutta huomenna on pakko taas saada. Mulla ei edes tiedä mihin ryypätä. Ei yhtä. On se kumma, kato. Oh. Niin se vaan kato, niin päässä kato kääntänyt joku naksutin, niin ei edes tiedä mihin ryypätä. Ei mulla yhtä kyllä. Minähän sanoin, että ei minä mene tuon makkapussin sisään, minä nukun sen päällä. En mä kyllä ymmärrä. Voin kaikkea touhumista ne kotona. Pitää ruveta salilla käymään sinne. Eihän se kun ottaa päivän ohjelman katon, niin käy salilla ja Niin. uistelemassa. Ja... Kyllä se on semmoista porukkaa nykyaikana, et sinä pysty jättämään edes tikkaria tuohon pöydälle. Niin. Multahan Podomilta vittu käytiin hakke tavaraa vittu teltaa ulkopuolelta, vaikka mun kaveri oli teltassa. No niin. Kato, se on semmoista se porukka, niin vaikka et edes tikkaria. Minä jätin kerran Iisalmen, kato meni Pennelle, niin Iisalmen ranta, niin haavi jäi penneeseen, niin vittu tuli takaisin, niin jo oli saatana joku se haavi varastanut sillä aikaa. Vapaat otin mukaan, kato lähdin käymään Niin kaupasta, otin vapaat otin mukaan, niin, niin vittu. takaisin tuli haavi jäi sinne penneeseen, niin oli perkele joku sen sillä väliin, niin 20 minuuttia meni aikaa, niin haavi oli hävinnyt. No on kyllä. Niinhän ne päätti siinä supatonissakin, kato mikä on siellä, kun Ai on. hörhöt hyökkäsi, että minä olen palakannut ne hyökkäämään minun luo. Joo. Ja viemään minun striimikonne. Ei me nukkumista nyt niinku striimata. Ei me yölivetulle, kun me katsomme herättää yöllä herättää, niin sitten tulee. Mutta ei me nyt, sanotaan sitten kun laitetaan silmät kiinni ja aletaan uniin, niin ei me sitten enää, niinku, ei sitä ole niinku mitään järkeä livettää sitä nukkumista, kuorsaamista. Niin, ja sehän on, kato tämä. Eikö se ollut moni näin, että Only Sleeping tilaa kun laitetaan pelejä, niin eikä ollutkin tässä laskua tuntipalakkoja? Kyllä se vaikuttaa vähän se siihen. Vaikka sinä et saa tuntipalakkaa siitä kun sä nukut, mutta Niin. se vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Niin. Kyllä se pitää päivä kerrallaan striimata, ei mitään yöpalavomisia. Ei se ole mitään järkeä, Ei kun se niin. nukkuminen kuitenkin on pakko jossain vaiheessa. Pakko sitä on levätä. Mulla ei ole kyllä powerpankkeja niin kuin tässä kuvatakaan edes yötä. Pakko se on levätä. Lämpöarvot pussissa. Mitä se näytti? Se näytti Extreme on 0, T-Limit 10, Comfortti 15. Onko se hyvä vai huono? Joo, minä tarjoanpa tulla semmosen luksuslounaan tossa kuule kun lähetään täältä. Joo, sua tarjotaanko sitten. Luksuslounaan, parhaan mitä löydetään. Eiköhän me käydä ne monsterit vetämässä sitten. Ainakin monster. Olen hyljä. Sinä olet aina kysynyt, kun minä olen näitä sanonut tässä kalahasta, niin Monni on aina kysynyt monen kertaa, että ootko sinä sitä selvimpää. No ei. Mulla ei siinä aina kertaa, ootko sinä selvimpää. No.
Varmaan pelkkä, että lusiperi tuli. Niin. Joo, ethän sinä eka päivänä. Niin on vähän, mutta ei sinä vielä lusiperi sillan päästä. Niin, no ei se nyt hirveästi juotu. Ei se tullut sitten se yleensä lusiperi, kun pitempi putki on, niin jossain vaiheessa alkaa sitten. Niin. Jaa, sinne on klippiä tuosta tehty. TikTokki. Pitääpä katsoa mitä se on. Heti kun alkas. Ota. Noniin. Ota liitä. No ota nyt sitä piästäkin. Ota. Noniin. Miehen irti. Hyvä Monni. Niitä vaan. Ota miehen irti. Otapa paljonko sulla hampaa. En mä halua katsoa. Saa nähdä miten pitkään täällä saa nukuttua, kun monelta se aurinko nousee. 4.40. Laskee 21.56, eli just nyt. Nyt on laske. Nyt on laske. Joo, on katsellut sulla vissiin on vähän nälkä. Joo. Nälkä ollut siellä. Oo. Sullahan tää ihan niinku ihan hyvin näet sulla menee. Joo, kyllä täällä hyvin meni. Se on niinku oot saanut haukia, Joo. ahvenia, varmaan hän kuhankin sait. Joo. Joo, minä rupean ainakin nyt lopettelemaan, niin pitää ruveta makkailemaan. Makkaileminen jaksaa huomenna temuut. Ja katsotaan mihin aikaan aamulla viimeistään 8, niin Onko viimeistä? pitää se aikaisin lähteä sitten kiertämään nuo aamupaikat. Niin katsotaan tullaanko se kallopa aikaisin. Onks meillä vielä paljon puita mulle heittänyt nuotiin? On siinä sen verran. Eikä se tuonne asti edes lämmitä tuo pitu. Eipä se kyllä taida Ei hirveästi. se sinne lämmitä yhtään. Hyvää yötä.